Pelataan naisten loppuottelu. Emilia Korhonen syöttää. Birgit Kouffal ottaa vastaan. Paras viidestä. Ensimmäinen erä 0-0. Yksi nolla. Tärin. Vaihto. Tasan yksi. Kaksi, yksi. Vaihto, tasan kaksi. Vaihto 3-2. Leppallo 3-2. Neljä, kaksi. Viisi, kaksi. Kuusi, kaksi. Seitsemän, kaksi. Vaihto 3-7. Vaihto 8-3. Väärin. 9-3. Vaihto 4-9. Viisi, yhdeksän. Kuusi, yhdeksän. Vaihto 10-6, erä pallo. Piste.
Eva Kaufal, 11-6. Häviämällä. Toinen erä, Kaufal syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Nyt pallo, 2-0. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Vaihto 2-3. Tasan 3. Vaihto 4-3. Viisi kolme. Vaihto 4-5. Tasan 5. Kuusi 5. Vaihto tasan 6.
7-6. Vaihto tasan 7. Kiitos. 8-7. Vaihto tasan 8. Yhdeksän, 8. Vaihto tasan 9. Kymmenen 9. Eräpallo. Piste. Elä Kolhonen 11-9. Pelataan kolmas erä tilanteessa 1-1. Kolhonen syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Kaksi 0. Vaihto 1-2.
Tasan kaksi. Vaihto 3-2. Neljä kaksi. Vaihto 3-4. Tasan 4. Viisi 4. Vaihto tasan 5. Kuusi 5. Seitsemän viisi. Kahdeksan viisi. Yhdeksän viisi. Kymmenen viisi, hyvä pallo. Vaihtuu 60, hyvä pallo. Seitsemänkymmenen eräpallo. Erä Koufal 11-7.
Pelataan neljäs erä. Koffal johtaa erissä 2-1, 0-0. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Vaihto 1-3. 2-3. Tasan 3. 4-3. 4. 5-4. 6-4. 7-4. 5-7. Väärin. Vaihto 8-5. Yhdeksän viisi. Kymmenen viisi. Salming Open ottelupallo. Ottelu Koffal 3-1, 11-6, 9-11, 11-7, 11-5.